Nyt tehdään oikein ruokaisa herkullinen salaatti. Eli me tehdään Caesar-salaatti ja sitten mulla on vähän lammasmakkara tuolla pannulla jo paistumassa. Ja aloitetaan tästä Caesarin kastikkeesta. Eli täällä on majoneesia, vähän anjovislientä, pieni pala myöskin anjovista ja sitten kermaa. Mä teen oikein täyteläisen kastikkeen. Voitte ohentaa sitä vedellä, jos te haluatte. Ja nyt lisätään sinne sitruunaa. Laitetaan pikkasen chiliä mukaan, saadaan terävyyttä, raastettua parmesaania ja sen jälkeen suolaa ja pippuria. Ja sitten kastike on valmis. Ennen kuin siirrytään salatin käsittelyyn, niin käännetään vielä makkarat. Ensimmäinen paistopinta on valmis ja aika miedolla lämmöllä kannattaa makkaraa paistaa. Ja kun kesällä grillaatte ulkona tai näin kotiolossa ihan kuinka vaan, niin kannattaa vaikka mikrossa lämmittää sitä makkaraa. Sisältäkin se lämpenee, niin se tulee se halkee liian paljon. Ja mä teen aina pienet viilot pintaan, niin se lämpö menee myöskin sinne sisälle hyvin. Nyt sitten kulhon käsittely ennen kuin laitetaan noin salatit tänne. Eli mulla on puolitettu valkosipulin kynsi ja sillä mä hieron tän kulhon pohjan. Saadaan hieno tänne pieni valkosipuliaromi tähän mukaan ja se sopii Caesar-salaattiin erittäin hyvin. Upea tuoksu. Ja nyt siirrytäänkin sitten salatin käsittelyyn ja koska meillä on tänne ruukkusalaatti, tää ei vaadi mitään pesua erikseen. Otatte vaan reilusti kiinni tuolta juuresta ja runsaina paloina revitte tästä tätä salaattia. Tää on pehmeä, kivanmakuinen salaatti, mutta Lollorossossa kuitenkin sen verran tällaista kantokykyä, että se toimii hyvin tässä Caesarissa, että se ei mene sille ihan littanaa, vaan se pysyy semmoisena kuohkeana ja hyvänä. Tämän jälkeen sitten laitetaan kastiketta salaattien päälle, sekoitetaan kevyesti ja mä lisään sinne vielä tuoretta kurkkua vähän mukaan. Sitten oikeastaan vaan makkarat kumppaniksi ja päästään herkuttelemaan. Nyt maailman tunnetuin salaatti valmistettiin Lollorosso-salaatista. Laitetaan vielä pari herkullista lammasmakkaraa tähän. Meillä on joka kuukaudelle oma tällainen klippi, jossa käsitellään herkullisia sieniruokia tai salaattiruokia. Käy kurkkaamassa.